teiltä Snapissa, että mitä videoita haluaisitte nähdä. Mä kysyin tätä sunnuntaina, koska mulla oli tarkoitus kuvaa video sunnuntaina. Samana päivänä ja mä en ole ehtinyt miettiä, mä olin ihan paniikissa, mitä mä teen jotain nopeeta. Mutta koska olinkin sitten laiska, en jaksanut kuvaa sunnuntaina, niin en sit kuvannut silloin, vaan kuvan tänään. Tänään on tiistai. En tiedä, koska video tulee, mutta anyway. Joka tapauksessa sain siis ideoita. Ja todella monet ehdotti tätä arvaan seuraajien ikää. Tai siis tää, minkä Joona Helman on tehnyt. Ja hostakin se on hauska idea, koska no ensinnäkin nykyään kaikki näyttää todella paljon vanhemmilta. Esimerkiksi jotkut 13-vuotiaat voi näyttää ihan hyviltä 18-vuotiaalta. Ainakaan mä en niin kuin enää kohta erota kuka on kuka. Ja tässä hauskinta on se, koska tää menee tosi henkilökohtaisellekin tasolle, sillä minua on aina sanottu nuoremman näköiseksi kuin mä olen. Et mua lullaa niin kuin nytkin joksikuu 15-vuotiaaksi tai alemmaksi, vaikka oikeesti mä olen 20V, kohta 21. Mä olen jo tottunut siihen, joten se ei haittaa. Mut ehkä pikkasen kirpas, koska viime perjantaina mä olin tekees valmistavaa treeniä, kun mulla seuraavan päivän piti olla kisat. Ja sit siellä on tällainen amerikkalaisen jalkapallon sellainen valmentaja siellä, joka puhuu tietysti englantia. Ja sit se niin kyseli muut, mitä mä juoksen ja kaikkea tällaista. Ja sit se kysyi, minkä ikäisissä mä urheilen. Ja sit mä olin silleen, että 22-vuotiaissa, mut mä olin ite 20. Sit se vaan oli silleen, että I'm sorry, I thought you were a kid. Mä olin, että mut joka tapauksessa mennään nyt itse videoon, eli te olette laittanut mulle Snapissa kuvia itsestänne ja siihen perään teidän oikean iän. Ennen kuin mä katson sen oikean iän, niin mä yritän arvata kuvasta, että minkä ikäisiä te ootte. Mutta voin sanoa, että tulee menee todennäköisesti aika pieleen, koska mä oon niin huono arvioimaan ihmisten ikää. No niin, tästä mä kyllä voin sanoa suoraan, että hän on nuorempi kuin minä. Siinä on jo plussa, koska ihan varmasti on nuorempi kuin minä. Jos ei ole, niin anteeksi. Mutta tää niinku yläasteelle sijoittuu omasta mielestäni. Sanoisin näin. Mutta mahdollisuus voisi olla niinku lukion alkupuolella. Mutta en voi sanoa 100% varmaksi tätä. Ehkä yläasteelle kallistun. Mä sanon, että hän on 15. Nyt mä oikeesti pelottaa, koska mä haluaisin hirveesti heittää. Koska jotkut voi loukkaantua tästä, mutta älkää loukkaantua koskaan. Kuten sanoin, niin itsekin näytän. On hyvä näyttää, tiettäkö nuoremmalta, jos näyttää. Ja ihan hyvä näyttää vanhemmaltakin, ei siinä, mutta katsotaan. Mä sanon nyt 15-vuotias. Täytin tänään just 15, eli on 03. Siis niinku miten sai ensimmäinen täydellisesti oikein. Ja vielä just tänään täytti. Siis niinku kyllä mä tän tiesin ihan. Tässä on nyt käynyt tosi monilla silleen, että ne on laittanut sen chattiin sen kuvan. Ja sitten sen jälkeen tyli snapin, että minkä ikäinen on, tai sitten kummatkin on siinä chatissa ja sitten kaikki on niinku, mä näen ne niinku ne iät ensin, joten se valitettavasti teitä ei voi ottaa tähän, koska sit se ei ole enää arvelua. Tässä on selkeesti niinku mun ikää. Että tää ei oo enää millään yläaste ikää, vaan tää on niinku lukio kautta mun ikää. Mutta mä veikkaan, että hän on mun ikäinen, eli 20-vuotias. 21! Aika lähellä. No nyt on kyllä, nyt seuraava on kyllä silleen vaikea sanoa, koska mun mielestä hän vois olla hyvin mun ikäinen, tai sitten vois olla vähän nuorempi, mut vois olla toisaalta vähän vanhempikin. Jotenkin tosi hämäävää nyt, että mä en tiedä mitä mä teen. Mä voisin sanoa, että tää on 19-vuotias. Mut kuten sanottu, mä olisin voinut sanoa vaikka, että hän on vanhempikin, mutta mä nyt sanon, että 19, koska mulle tuli vaan joku tunne. 14. No juu, ei ihan mennyt nappiin. Nyt on, tässä on koirafiltteri ja muutenkin kyllä huokuu silleen, että on, hän on nuori. Koirafiltteri kyllä on käytänyt vanhemmatkin, mutta tosi monet niinku nuoremmat käyttää vieläkin, tai silleen, en mä tiedä vanhemmista, kyllä varmaan jotkut käyttää, mutta siis jotenkin se jäi niinku, mun mielestä se on niinku ollut nuorten juttu, tosi sellaisten nuorten, tai lasten kautta nuorten. Mulle se eikin aika napannu. Hänellä on kulmissa meikkiä ainakin, ripsisten on ihan varma, ei aika paljon, saattaa olla luonnostaan tummat ripset toisin kuin minulla. Mä sanon, että tää ei oo ehkä vielä yläasteella, tai että tää on just mennyt yläasteelle. Mä sanon, että tää on kutosluokalla, eli 12V. 13V. Tässä seuraavassani on taas filtteri, mutta on tällainen niinku hentofiltteri, mutta siis niinku vielä sanoisin, että hän on kyllä nuorempi kuin minä, sen mä niinku voin sanoa. Hän on yläasteella, siitäkin mä oon aika varma. Mä nyt perustelen, että mun mielestä
hänellä on niinku sellainen, okei, tuo filterkin saattaa hämätä, mutta jotenkin sellainen nuoren kasvot vielä. Mä sanoisin, että 8 tai 9 luokalla. Jotenkin joku siinä nyt vaan jotain tällaista voisin sanoa. Jos mä sanon vaikka 14 tai 15-vuotias, joten kumpi? 14, 13, ensi kuussa 14. Kuin hyvin? Sitten on taas filteriä tässä. Hän silleen niinku näyttää yläasteelaiselta kyllä, sanoisin, mutta kun tää filteri hämää niin paljon nytte. Mutta mä sanoisin, että yläasteelaiselta näyttää. Ja ikä on kyllä, tässä on nyt tosi vaikea. Mä sanoisin, että hän on 8-luokalla, 14-15-vuotias, sanotaan 14. Mä menen nyt alakanttiin mieluummin, koska mua pelottaa, että sit siitä tulee just silleen, kun se yksi kävi se, että 19, se olikin 14. Joten mennään nyt silleen, 14. Mä olen oikeesti pahoillani, hän on mun ikäinen. Mutta mä voin syyttää tässä vähän filtteriä, koska tosta ei oikeesti saanut niin hyvin selvää. Mutta hei, älä huoli, kun katsot tätä, koska siis ihan oikeesti mua luullaan aina 14-15-vuotiaaksi. Mut mä en tiedä siis luullaanko sua sit oikeassa elämässä. Toi kuva häräsi tosi paljon. Meni sitten vielä niinku 15 ottaa sen yhden pois. Niin, hyvä Iina. Mä sanoisin, että lukiossa voi olla hän. Hän on ehkä lukion ekalla tai tokalla. Mä sanoisin, mutta tässäkin on silleen, ei näy kokonaan, tai se näkyy naama, mutta sit sekin on jotenkin hämää. Mä haluaisin nähdä kokonaiskuvan, niin se on heti niinku hämää jotenkin. Mutta mä sanon, että hän on lukion ekalla tai tokalla, eli hän on vaikka 17. 17! Tässä on taas koirafiltteri, joten tää menee taas yläaste kautta alaaste, mutta mä sanoisin, että hän on 7-luokalla, eli hän on 13. 13! Siis miten? Tää menee näin hyvin nytte. Mä veikkaan, että hän on mun ikäinen tai vanhempi. Tai kuvaan silleen hämärä, mutta niinku tästä näkee, että hänellä on niinku aika paljon meikkiä. Tai silleen, että ei ole meikitön ainakaan. Ja hän on laittautunut tässä kuvassa silleen niinku varmaan jonkin juhlaan mahdollisesti. Ja hänellä on niinku selkeästi, että ei ole enää niinku lapsen kasvoja, sen nyt voin sanoa. Mä sanon, että hän on niinku 21. Voi kyllä olla vanhempikin, mutta sanotaan nyt 21, ettei veljään heitto, jos onkin nuorempi. 22! Mä sanoin, että hän voisi olla vanhempi, mä sanon 21. Joka on mun mielestä aika hyvä leikkaus kuitenkin. Seuraava kuva. Hänkin on niinku kasvoiltaan nuoren kasvot. Joku siinä iho kautta muoto tai joku niin kertoo sen. Mä en vieläkään osaa perustella. Hän on varmaan yläasteella, alkupuolella tosin. Mä sanon, että hän voisi olla 7-luokalla. Eli hän on 14, 12. Nyt meni vähän pieleen, mutta joo. Mun mielestä hän on kyllä jo sitten vanhempi. Hän voisi olla niinku lähemmäs mun ikää. Mä en niinku taas nyt osaa perustella. Silmälasit muuten saattaa tehdä niinku viisaamman ja vanhemman näköiseksi. Mutta mä sanon, että hän on 18. Mä en osaa perustella. En tiedä, hän näyttää, että hän on kuitenkin jo jonkin verran kouluelämää kokenut ihminen. 18! Mä veikkaan, että hän on sen ikäinen. Että hän voisi olla aika hyvin lukion, tai jos hän on lukiossa, kun en tiedä. Mutta hän voisi olla niin kuin sen ikäinen, että on opiskelemassa toista vuotta siellä koulutuksessaan. Eli hän olisi noin, mä sanon, että hän on 18. Tää on nyt oikeasti tosi puskista. Mutta hänellä on ainakin ripsenpidennykset, mutta se ei kyllä kerro taas yhtään mitään. Hän on nenäkoru, sen saa ottaa. En tiedä minkäkin sen, koska mulla ei oikein mitään koruja. Mä nyt sanon, että hän on 18, mutta en tiedä. 19. Ihan hyvä. Mä oon siis kuvannut nämä kaikki, jotka käy, mutta joudun todellakin karsimaan. Tässä on mennyt niin kauan jo, mutta mä en tiedä, miten mä karsin, koska nämä on kaikki hyviä, mutta tässä on taas filteri, mikä hämää aina. Mutta mä sanoisin, että hän on nuorempi kuin minä. Hän voisi olla joko yläasteen loppupuolella tai sitten toisen asteen koulutuksessa. Joten vedetään siitä niin kuin välistä tai silleen, että hän on, sanotaan, että hän on 17.
No niin, hän oli 14. Tähän onkin sitten kiva lopettaa. Joo, tossa oli nyt kaikki. Ja tosiaan kiitos kaikille, jotka osallistuitte tähän. Mutta mun täytyy nyt sitten tietysti tehdä karsintoja. En tiedä minkä perusteella teen. Mutta jos haluaisitte nähdä lisää tällaisia arvaa seuraajien ikä tai jos teillä on joku muu ehdotus, niin laittakaa. Mutta mun mielestä oli hauska idea. Ja kiitos kun ehdotitte sitä. Ja ensisijainen kiitos tietysti Joona Helmanille, kun hän on sen keksinyt. Mutta siis, niin. Joka tapauksessa painakaa peukut ylös, jos haluatte nähdä lisää tämmösiä. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!